Morjes pitkästä aikaa. Tää video olisi jo voinut tehdä vuosi sitten, mutta on vaan viivästynyt ja niin edespäin. Mutta teenpä sen nyt. Eli vähän tämmönen seurantavideo, mitä kuuluu nyt teemalla. Lonkkaleikkauksesta on nyt sitten aikaa 2 vuotta ja noin rapiat 5 kuukautta. Edelleen ihan hyvin on mennyt ja tuntuu edelleen siltä, että vähän niin kuin jotain kehitystäkin tapahtuu nimenomaan ne lonkan tuntemusten suhteen. Edelleen siellä lonkassa on semmoinen tunne, että siellä on jotain ylimääräistä, mutta ei ole niin kuin vaivannut mitenkään. Ihan normielämää pystynyt viettämään ja vähän reenaillutkin olen. Juoksua en ole tehnyt enkä mitään pallopelejä. Semmosia on vältellyt, että tänä kesän kyllä ajattelin mennä vähän kikkailee pallon kanssa, mutta se on vielä aika kaukana mistään pelaamisesta. Täällä punttisalilla nyt tullut tehtyä ja kyykky ja vetokin on kuulunut repertuaariin ja ihan ok, että kyykky tosiaan on semmoista vähän korkeata kyykkyä ja veto on ollut ihan ok, mutta siinä tietenkin täytyy nyt vähän varoa kuitenkin, ettei mitään äärimaksimeja tai sinne päinkään. Ollaan kuitenkin tämmönen semi-invalidi. Tänään olisi tarkoitus nyt vähän täällä salilla testata, missä mennään. Eli semmoset semi-maksimit. No, kyykyssä vedossa voi olla aika kaukanakin maksimista, kun ei varmaan uskalla testata, mutta viime aikoina on tehnyt semmoista 4-6 sarjaa kyykyssä vedossa, siis semmoista, että jäänyt aina muutama toisto varaa, ettei mitenkään loppuun asti mikään. Kyykys lähinnä on tommosia erilaisia kyykkyvariaatioita tehnyt, että katsotaan millä tavalla normikyykky nyt kulkee. Edelleen siinä on semmoista tosta leikatussa lonkassa semmoista puolieroa, eli se liikkuvuus ei ole sama mikä tuolla terveellä puolella, mutta mielestäni edistymistä on kumminkin pikkuhiljaa siinäkin tapahtunut. Ehkä enempikin olisi saanut jumpat niinku sitä pakaraseutua, että lähinnä niinku jumpat on ollut kyykkyä ja jotain askelkyykkyä, että vähän niinku oikein sellainen kohdennetustikin olisi voinut tehdä enemmän liikkeet. Hiukan olen tehnyt, mutta enemminkin, että edelleen se kaipaa sitä, sanotaan tämä keskiosa pakarasta, nämä sivut, niin semmoista vahvistumista, että siellä edelleen tuntuu vähän puuttuva semmoista pitoa. Mutta mä oon nyt vähän lämpöjä ottanut ja vähän liikkuvuutta, niin seuraavaksi mä lämmittelen tuolla tangolla kyykkyyn ja katsotaan sitten kuinka korkealle tänään noustaan. No niin, nyt siinä olisi tangoissa rautaa 130 kiloa ja katsotaan millaista tulee. Tuossa otin 70 tai tangolla 70 ja 110 nyt alla ja ihan helposti tuli. Nyt voi keskittyä siihen, että millä tuo vasen jalka eli tämä jalka, että se näkyy tuossa videollakin, että se ei ihan mene linjasta oikean jalan kanssa, mutta katsotaan millä tämä 130 tulee. Noin. Se taisi olla sillä luokkaa helppo. No niin, se tuli ihan nätisti. Niin kuin näkyy, ei ole mitään syvyyspommeja pintaa tai oikeastaan korkeiksi ne jää, mutta menköön.
tarkoitus ei ole enää kisata, vaan pitää kuntoa yllä. Ollaan niin sanotusti kuntoilijoita. Seuraavaksi 145 uskalsin laittaa niinkin iso hyppäyksen, kun 130 tuli niin hienosti. Katsotaan millainen se meni. Noniin. Se liikkuu kans ihan okosti. Vähän se tuntuu jo hartioilla painavan, kun pääasiassa raudat pyörinyt siinä 100 ja 120, 130 välillä, niin nyt oli vähän niinku sit jo vähän isompaa siihen nähden, niin ihan hyvinhän se tuli niinku ylös ja kuten näkyy, semmosia korkeita kyykkyjä, mutta kyykkääminen näinkö ihan kivaa. Nyt olisi sitten 155, eli 10 hyppäys edellisestä ja katsotaan kuinka äijän käy. Noniin, se liikkuu sillain. Ihan kivasti. Se oli semmonen paino, että olisi ainakin 3 tullut. Eli suuri piirtein tämänhetkinen maksimi 1 liikkuu siellä 170-180 kilo tuntumassa. Että ihan ok. Toki nyt täytyy taas muistaa, että tommosia korkeita kyykkyjä. Mä otin tossa kännykällä sivukuvaa vähän, niin sanotaan nyt semmoisia 100 asteeseen menee niin kuin se kulma. Että jos 90 astetta on se vaaka ja siitä alemmas sitten on niin sanottu voimannostokisa syvyys. Eli siihenhän ne korkeit, mutta ihan ok mulle tämmöiselle jäähdyttelijälle. Niin se piti sanoa vielä, että mainitsisin videoalusta koko ajan paremmalta tuntunut edelleen. Niin esimerkiksi semmonen asia on tässä näiden 2 vuoden aikana muuttunut, että alkuun kun teki näitä tämmöisiä perusliikkeitä, niin tuli semmonen paineen tunne tänne lonkkaan. Et varmaan vähän haki huomioon siellä lihakset siellä vähän heräili, mitkä nyt siellä on ja jäljellä, niin mutta enää semmoista ei ole tuntunut, että sekin on niinku positiivista. Välillä se tuo lonkka edelleen vähän niinku tuntuu, en voi sanoa, että kipuu, mutta tuntuu. Niin yleensä sit se helpottaa, kun sitä ympäröiviä lihaksia vähän yrittää availla. Semmoisella hierontapalloa ei kova sana ja joskus sitten semmoisella lihashuoltovasarallakin tulee nakuteltua. Ja rullalla ja tämmöisillä itsehoidollisen välineillä. Hierojallakin on hyvä käydä, itse vähän laiminlyönyt sitä. Suutarin lapsille ei ole kenkiä, niin kuin sanotaan. Joo. Ei kai siinä sitten muuta. Seuraavaksi olisi sitten vuorossa penkkipunnerus. Aina olen ollut huono punnertaja, niin nyt ei kannata tuijottaa niitä painoja. Otan nyt tämmösen, kun tarkoitus nyt vähän niinku tämmöstä yhteistulosta ottaa, niin testaa vähän joka laji, niin katsotaan miten kulkee tässä. Sanotaan mulla ollut niinku kesästä asti niinku olkapää vaivaa ja nyt viime kuukausi vasta niinku pystynyt taas punnertaa tällainen niinku penkillä maaten. Et se nyt
Tämmöinen pieni selitys täytyy heti sanoa, että jos ei nyt ihan hyvin kulje, niin mutta ainakin yli 100 kiloa pitäisi punnertaa. Katsotaan miten menee. Mä alan nyt lämmittelee tässä tangolla ja siitä ylöspäin ja sitten katsotaan missä kohtaa otetaan taas kuvaa filmille. Noniin, nyt on sit penkissä vähän lämpöä otettu ja seuraavaksi olisi sitten 120 kiloa. Huikeat 120 kiloa. Mikähän siinä on, kun penkki tuntuu painavan aina? No, korotus 7,5 kiloa, eli nyt 127,5 kiloa. Tää pitäisi ehkä vielä tulla. Katsotaan vittiinkö enää tämän jälkeen nostaa. Katsotaan. Ei koroteta, se oli maksimi. Nyt on sitten maasta noston vuoro tai maasta veto. Ja lämmittelyt on tehty ja nyt tangossa olisi rautaa 200 kiloa. Katsotaan kuin se nyt sit liikkuu. Ei nyt ehkä ihan paras tunne ole. Toki tässä viimeksi otin vetoa 3 päivää sitten, niin vähän erilaista variaatioa kylläkin, mutta ei ehkä ihan tuorein olo ole, mutta katsotaan nyt, kuin tää normiveto liikkuu. Mä vetelen tämmöisillä vetoremmeillä, kun ei nyt tosissaan enää tarvi kisata ja näillä pystyy sillä lailla vetämään, ettei tuu turhaa kiertoa kroppaa, kun yleensä sitten muuten ristiotteella. Toki mä silloin kun nostin, niin harjoittelin sen peukalolukon tai sormilukon, niin pystyy sitten myötäotteella vetämään, mutta tosissaan 200 kiloa ja katsotaan miten liikkuu. Ei voi väittää, että kauhean terävästi liikkui, mutta uskaa se kumminkin 15 kiloa pistää lisää. Tää itse asiassa taitaa olla nyt lonkkaleikkauksen jälkeisen ajan isoin paino. Reenipainot on pyörinyt siinä 150-190 välillä. Tosissaan sarjoissa aina useampi toisto varaa ja on sitten semmoisia erilaisia variaatioitakin tehnyt. Mutta 200 on sarjoittanut 4 ja 5 ehkä ja 210 taitaa joku 3 olla, mutta nyt ei ehkä ole ihan paras päivä tänään, mutta katsotaan miten tää 215 liikkuu.
hetki aikaa tuossa harkitsin vielä, että pistäisikö 10 lisää, mutta en sit viittinyt. 2,15 ja sanotaan, tuo oli semmonen paino, että ehkä olisi tullut 12 vielä. Mutta se olisi tullut aika tiukka 3. Ja 1 sitten tässä kunnossa niin arviolta noin 2,30, mutta tosiaan tänään ei ollut kyllä paras vetopäivä, että vähän semmonen irtonaisuus puuttui, että se on niinku välillä tuntunut paljon paremmaltakin. Semmoista. No niin, tää olisi nyt tämä mun tubetusuran toistaiseksi viimeisin video, ainakin liittyen tähän tekonivelleikkauksesta kuntoutumiseen. Ja nyt on tosiaan se 2 vuotta 5 kuukautta kulunut leikkauksesta ja ihan okosti mennyt, ja nyt tällä pystyy vähäisjumppailemaan. Pieniä painoja, mutta pieni on mieskin. Ja semmoista. Toivottavasti näistä videoista on ollut apuja ainakin jollekin, ja ei muuta kuin kaikille kanssaveljille ja sisarille kovasti tsemppiä, ja kyllä näistä ihan hyvin pystyy kuntoutumaan, vaikka sinänsä raju leikkaus onkin. Ja hyvää kesää kaikille!